No niin, terve kaikki Goalibase treenaajat. Mä oon Niemisen Jani ja Saipassa ensi kaudella mennään ja tultiin vähän tänne reenailemaan ja katsoa, että millaista tää synteettinen jää on. Muutenkin tätä mestaa on ihan mukava kokemus, että kannattaa kyllä käydä tää reenaamassa. Itse tykkäsin kovasti, että ei siinä tarvinnut edes puolta tuntia olla tossa jäällä oikeastaan, niin mä olin jo aivan rikki. Varmasti käy hyvästä reenistä ja muutenkin kaikki oheistoiminnat, mitä tässä pystyy harrastamaan ja tekemään, niin ehdottoman hyvää. Itse olen kokeillut nyt ja suosittelen kyllä kovasti. No nyt ei ole enää ihan hirveästi kesälomia jäljellä, että aloitetaan Saipan reenit tuossa 37. Että siinä sitten mennään saman tien jäälle ja testaillaan eka viikko, että mitä sitä on tullut kesällä tehty, että onko pelkästään löhöilty vai onko reenattukin. Että toivotaan, että itsellä ainakin jälkimmäistä näyttää. Ainakin 5-6 kertaa viikossa koittanut reenailla ja ihan hyvällä tuloksella. Että ihan luottavaisin mielellä lähdetään ensi kauteen. Että meillä tulee varmaan tuon Ulberi Richardin kanssa hyvä kilpailu peliajasta ensi kaudella. Että katsotaan mitä ensi kausi tuo sitten tullessa. Jengiltä saanut se ohjelma, mitä sitten koittanut parhaansa mukaan suorittaa, että aika vähän sellaisia veskariomia juttuja on, niin kuin, että mitä mä nyt sitten sanoisin, jotain vähän askelluksia ja sellaista koordinaatioa ja sitten on kanssa niin kuin ihan pallon kanssa toimintaa, että tennispallo heittelee, tekee vaikka kuperkeikan ja sitten sen jälkeen ottaa tennispallon vastaan, kun joku heittää sen. Että ihan kaikkea tästä perusketteryyttä ja nopeutta on koittanut ja sitten itse on tarvinnut aika paljon kumminkin kestävyyttä ja tälleen näin. No siis onhan tää ihan huikea, että ainuthan tässä nyt, että jos jotain, niin se, että jos pääsis oikealle jäälle, et eihän se tietenkään ihan sama asia, mutta eipä ton paremmin pysty oikein vetämäänkään sitten, että kesäisin varsinkaan, jos ei ihan kunnon jäälle pääse. Että kyllä niin kuin tässä on kaikki, kuten sanoin, niin kaikki oheistoiminnat löytyy, että on fillaria ja muutakin kaikkea kiekkotykkiä sun muuta, että pystyy hyvä alkulämmönkin vetää tossa ja miksei loppulämmönkin sitten, että niin kuin tosi hyvä paikka ja tosi lähellä Helsingin keskustaa, että tähän ei kauaa ja oikeastaan mistään, että ihan hieno paikka. No, jaksakaa reenata vaan ja kyllä se niinku sinne huipulle kyllä sinne pääsee, jos on niinku halua, että siihen pitää kumminkin uskoa siihen tekemiseen ja justiinsa, että vaikka välillä tuntuu, ettei pääsis pelaamaan sun muuta tällaista, niin jaksaa vaan painaa hommia ja niinku ei luovuta missään vaiheessa. Että itse varmaan siitä jollain tavalla ihan hyvä esimerkki, että Suomi-sarjasta yhtäkkiä liigaa ja sille tielle ollaankin nyt sitten jääty, että missään vaiheessa ei saa luovuttaa. Ei muuta kuin hyvää loppukesää kaikille ja treenaamisen intoa ja paljon koppeja ensi kaudella.